Kokeilut aluksi vähän kruisella mersulla ja... Katsotaan tuleeko tässä mitään. Todennäköisesti ei. Pikkasen taaksepäin. Se varmaan tosta mahtuis kääntymään. No nyt se sammuu. Kyllä vähän äkänen. Tällä ei ollut kauheasti tekemistä päihtymystilan kanssa, vaan yksinkertaisesti sillä, että... Oho, sillä oli vähän tekemistä päihtymystilan kanssa. Kun päästä painaa kaasua vähänkään huolettomammin, niin tulit sitten sinne väliin. Niin tästä lähtee peräalta ja sitä ei sitten enää korjatakaan aikaa. Mutta yritän ajella nätisti. Mersualla. Me ei kyllä odotella. Ei sählätä. Jalka on sillä, että pitää näissä
Uukkari heti saman tien. Tässä kaikki. Mitä kääntyy on. Kyllä aika huono näkö. Etkö, onko meiltä siltä ihan? Tää on kuulkaa ihan poikki tää, ei tästä voi mennä. Voi että. Vielä toissapäivänä menin tästä, mutta ei tästä nyt oo kyllä meneminen. No nyt se sammutti. Siihen viereen. Käyn hakemassa vähän kaljaa tuolta sisältä ja sillä tavalla. Palaan kohta asiaan. Noniin, mummo tarjosi tuoreena puristettua omenamehua, jossa on vähän vodkaa joukossa ja saatana iso jääkimpale. Pitää yrittää lähteä silleen, että ei
Löysky, höysky, loisku. Eikä lähdäs. Riksut osaa kyllä mummo tehdä. Kunhan tästä joskus päästetään. Nyt tulee kyllä bussi. Oi saakeli. Ei kyllä. Bussissa on ainakin läikkyjuomat, jos ei muuta. Menepäs nyt siitä. Tiedän, että meillä on väistämisvelvollisuus, mutta joku rotis on silti semmonen. Ei mennyt vielä. Joo, saatana, se oli neljäs. Tuohon tämän ladan piiloon ja